Mä oon 100% varma, että teet sun elämässä asioita, jotka on huonoksi sulle ja sä haluaisit lopettaa ne, mutta sä silti jatkat niiden tekemistä, koska ne tuottaa sulle mielihyvää siinä hetkessä. Ihan niin kuin minä, mutta mä oon onnistunut vähentämään näitä tosi paljon. Ja tässä videossa mä kerron sulle, että miten mä onnistuin vähentämään näitä huonoja tapoja tosi paljon ja mikä estää sua vähentämästä niitä, vaikka sä sinänsä sun päässä ajattelet, että sä haluaisit vähentää niitä, mutta sä et silti mitenkään pysty vähentämään niitä. Tää on vähän silleen outo yhtälö, mutta mä kerron, että mikä johtaa tähän ja miten sä pystyt päästä tästä eroon. Eli about 1,5 vuotta sitten, tai silleen, mä en kerro tästä tällaisen tarinan, mutta tosiasia on se, että mä oon niinku mun koko elämän, mä en ollut mikään niinku stara ikinä, ehkä on tälläkään hetkellä, mutta mä en oo niinku ikin ollut semmonen niinku alimmista alin, että mä olisin tehnyt kaikki näitä huonoja juttuja, mä olisin pelannut videopelejä, selannut somea, syönyt huonoa ruokaa koko ajan. Vaikka totta kai mä tein niitä asioita, mutta mä en niinku koko ajan tehnyt niitä, että mä en ollut niinku se joku. Tiettekö, on jotain ihmisiä, jotka pelaa vaikka 8 tuntia päivässä videopelejä tai tällaista. Mä en ikinä ollut semmonen, tai joka syö niin jotain 10 000 kaloria päivässä, jotain karkkia tai mitä tällaista. Mutta mä oon silti kehittynyt tässä asiassa tosi paljon, ja mä esim. 1,5 vuotta sitten mä oikein silleen niinku pelasin videopelejä, selasin paljon somea, söin paljon niinku roskaruokaa ja tällaista. Ja mä oon nyt oikeastaan päässyt noista kaikista asioista eroon, ja mä pystyn silleen kontrolloimaan itteni paljon paremmin. Ja se on johtanut tosi moni hyviä asioihin mun elämässä, esimerkiksi se, että mulla on ollut enemmän itsekuria tehdä näitä videoita, mulla on ollut enemmän aikaa tehdä näitä videoita enemmän. Mä oon kehittynyt fudiksessa tosi paljon, mä oon esim. Löytänyt aikaa mennä salille tosi paljon myös. Ja tehdä muutenkin tosi paljon kaikki asioita, mistä mä tykkään ja saada myös tuloksia niistä. Ja tässä videossa mä kerron sulle 3 tapaa, mitä mä oon onnistunut saavuttaa tän ja miten säkin pystyt saavuttaa tän. Ja ensimmäinen, ja se on oma kuva. Ja tää kuulostaa vähän sellaiselta, niin kuin te olisit halunnut kuulla sellaisia juttuja, että teet tää juttu just nyt, teen näin ja näin, ja sit sä et enää tee näitä huonoja rutiineja. Mutta tosiasia on se, että tärkein asia varmaan tässä on se, mitä sä ajattelet itsestäsi. Koska se ei onnistu, mietitään nyt vaikka tupakoijaa. Sanotaan se tupakoit. Mietitään nyt jotain keski-ikäistä miestä, joka haluaa lopettaa tupakoinnin. Mä en ole ikinä, tai mä en nyt ole mitenkään keski-ikäisten miestä kaveri tai mitään. Mutta mä en usko, että ikinä tässä maailmassa on ollut sellaista ihmistä, tai ehkä muutama, mutta ne on tosi harvasta, jotka ajattelee niiden päässä, mä oon tupakoija, joka yrittää lopettaa, ja ne on ikin lopettanut. Teitäkin tiedätte, niille aina käy silleen, että ne sanoo, että mä yritän lopettaa. Ja sit kun joku tarjoaa niille sitä tupakkaa tai ihan mitä vaan, alkoholia tai karkkia tai mitä vaan, niin sit ne ottaa sitä. Ja se on sen takia, koska ne ajattelee, että ne on tupakoija, joka yrittää lopettaa. Mieti, jos sä ajattelisit, että sä olisit ihminen, joka ei tupakoi. Esimerkiksi ton takia mä en tupakoi. Ja totta kai sen takia, että mä oon 15 myös. Mutta mä en voisi ikinä aloittaa tupakointia, koska se on vaan niinku pienestä asti on mulle sanottu, että niinku, Joona, tai sä et tupakoi ikin. Ja sit mulla on tullut sellainen oma kuva, että mä en tupakoi. Ja sen takia mä en tupakoi. Ja pienestä asti mä oon ymmärtänyt, että mä oon urheilija. Ja mulla on sanottu, että mä oon urheilija. Ja mä itekin uskon siihen, ja sen takia mä urheilin joka päivä. Ja tälleen, jos sä sanotaan, että sä haluat lopettaa videopelit. Jos sä pelaat sanotaan 8 tuntia videopelejä päivässä. Sä ajattelet, että sä oot videopelien pelaaja. Sä ajattelet, että sä oot se nörtti, joka istuu sun tietokoneen tälleen niska tälleen. Ja pelaa videopelejä kaikki, niin kuin päivät pitkät. Ja totta kai silloin sä pelaat, koska sä luulet, että se on mikä se on. Sä luulet, että se on mikä sä oot. Mut jos sä muuttaisit sen uskomuksen sun päässä, että mä en oo videopelien pelaaja. Ja aina kun sä pelaat videopelejä, se tuntuis vähän silleen oudolta, koska sä et niinku pelaa oikeesti videopelejä. Niin totta kai se olisi paljon helpompaa lopettaa. Esimerkiksi kun mä poistin TikTokin jotain, no siitä on aika pitkä aika, mutta sanotaan 1,5 vuotta, 2 vuotta ehkä. Niin mä olin vaan silleen, niinku kun mä aina yritin olla silleen, nyt mä en enää scrollaa TikTokissa. Niin mä en scrollannut siinä yhtään. Tai eikö siis, mä scrollasin siinä niinku en yhtään aluksi ja sitten mä menin takas scrollaan. Ja se johtui siitä, että mä ajattelin, että mä oon ihminen, jolla TikTok, joka scrollaa TikTokissa. Sen jälkeen mä poistin TikTokin ja sit mulla ei ollut enää mitään niinku hinkua päästä siihen takas. Vaikka ennen sitä, kun mä uskoin, että mä oon sille ihminen, joka käyttää TikTokia, niin mä menin aina siihen takas. Ja miten mä voin todistaa, että teoria on se, että teoria, mä oon joku tieteilijä nykyään, mutta ihan sama. Se, että about 2 viikkoa sitten tai viikko sitten mä sain työn niin kuin mun omassa jalkapallojoukkueessa, että mun pitää alkaa tekemään TikTok-videoita niin kuin sille joukkueelle, niin kuin mun omalle joukkueelle. Ja eli mulla on tällä hetkellä TikTok mun puhelimessa. Mut mä sanon sulle, mä en scrolla siinä yhtään. Mä en oo kertaakaan, ja nyt mä oon ihan rehellinen, mä en kertaakaan scrollannut yhtäkään video alaspäin. Mä oon ehkä etsinyt jonkun videon, jos mä oon halunnut katsoa inspiraatio tai jotain tällaista. Mut mä en oo ikin scrollannut siinä, vaikka TikTok on mun puhelimessa. Ja se johtuu siitä, että mä näen itteni ihmisenä, joka ei scrolla TikTokissa. Sen takia, että mä oon tehnyt monta videoa siitä. Sä tuo mulle vähän silleen lisää, että en mä voi puhua niinku sulle niin paljon, että älä tee tätä, älä tee tätä. Ja sit mä itse tekisin sitä. Ja se on tuonut mun sellaisen uskomuksen, että mä en tee tätä enää. Mä en scrolla enää TikTokissa. Ja sen takia mä en scrolla enää TikTokissa. Ja tää on ensimmäinen asia, mitä sun pitää tehdä. Eli sun pitää, ja tässä on muuten viimeinen juttu, ennen kuin mennään tästä eteenpäin. Että mietit, sulla on tässä tällainen, mikä on rubber band suomeksi? Kuminauha.
viime videosta. Mä en tiedä, miksi niin moni kommentoi mulle. Mamu aksentti. Voiko tehdä video suomeksi jotain tällaista? Vaikka mä puhun silleen suomea mun videoissa. Tuli vaan tosta, kun mä sanoin rubber band englanniksi mieleen. Mut, siis mä oon ihan suomalainen, mä puhun suomea. Mut joka tapauksessa. Niin sanotaan, että tässä sulla on kuminauha. Suurin osa ihmisistä sanotaan, sä yrität lopettaa videopelit. Ne näkee itseänsä täällä ja ne yrittää vetää itseänsä tänne. Ja sit jossain kohtaa, kun sä vedät tarpeeksi pitkälle, niin se kuminauha silleen säpsähtää takas tänne. Mutta jos sä vaan siirrät tän koko kuminauha tänne, että mä oon tällainen ihminen nykyään, niin se ei säpsähdä enää mihinkään. Sen takia suurin osa ihmisistä ne yrittää lopettaa jotain ja sitten säpsähtää heti takas. Mutta jos sä muutat, mitä sä uskot itsestäs, niin sitten sä vaan jäät sinne, missä sä haluaisit olla. Ja toinen asia, mitä sun pitää tehdä, on se, että, ja tää on aika yksinkertainen, tai ei välttämättä yksinkertainen, mutta tää on silleen aika tosi looginen tää toinen, ja tää on silleen ei teoreettinen, vaan tällainen fyysinen asia, mitä sä voit tehdä just nyt. Eli se, että sulla on ihan liian helppo päästä sun huonoihin rutiineihin käsiksi. Eli esimerkiksi kun mä lopetin videopelien pelaamisen, niin mä vein vaan breikan pois mun huoneesta, mä otin ne kaikki johdot pois, ja mä vein sen mun olohuoneen kaappiin, kun mä yleensä pelasin mun sängyn. Joten totta kai mä pelasin paljon vähemmän, kun aina kun mä olin saanut pelaa, mun olisi pitänyt mennä sinne olohuoneeseen, hakea se pleikka, tunkea ne kaikki johdot, joita kukaan ei osaa käyttää sinne sisälle, hakea mun ohjain, tehdä nämä kaikki jutut, laittaa näyttö siellä, laittaa näyttö päälle. Verrattu siihen, että silloin kun mä pelasin, se oli mun sängyn vieressä, se näyttö oli mun sänkyyn päin, ja mä yletin siihen pleikkaan mun sängystä, että mä pystyin vaan makaa tälle, painaa pleikka päälle ja alkaa pelaamaan. Ja sama jos haluat vaikka lopettaa karkisyömisen. Niin älä osta karkkia, joka tulee sun kotiin, et sä et koko ajan näe sitä. Ja tää on nyt aika tosi yksinkertainen juttu myös. Ja tää toimii myös toisinpäin. Jos sä haluat vaikka urheilla enemmän tai jotain tällaista, niin laita sun urheilukengät näkyville. Laita sun treenimatto, esimerkiksi kun mä halusin alkaa venyttelee tosi paljon, niin mä laitoin mun venyttelymaton, tällaisen joogamaton, mä laitoin sen mun lattialle. Et mun ei aina tarvi hakea sitä jostain kaapista ja laittaa siihen tälle. Vaan mä vaan laitoin sen mun lattialle, se on vieläkin tälläkin hetkellä. Tai itse asiassa tällä hetkellä se ei ole, mutta sille yleensä se joogamatto on vaan mun lattialla. Että aina kun mä tuun kotiin, niin sitten mä näen sen joogamaton ja mä ajattelen, aah mun pitäis venytellä. Ja mä näen itteni ihmisen tosta edelliseen liittyen, joka myös venyttelee. Tällä hetkellä mä oon tosi kankea, koska mä en oo venytellyt niin kauan, mut me mennään koko ajan eteenpäin. Ja kolmas asia, joka liittyy tähän toiseen juttuun, koska nyt te voisitte argumentoida, että aah toi ei sale toimi, että mitä jos sitten, koska joka tapauksessa niin kun suurin osa ihmisistä lopettaa niiden niinku advice tohon, että älä vaan näe niitä juttuja. Mut esimerkiksi sä haluat vaikka lopettaa tupakoinnin ja sä oot silleen, joo mä en osta tupakkaa, että nyt mä en enää tupakoi. Mut sit kuitenkin joku töissä tai koulussa tai jossain, no en mä tiedä koulussa, mut jossain tarjous ole vaikka sitä tupakkaa. Ja sitten, kun sä et oo, sun itsekuri ei oo tarpeeksi hyvä, niin sitten sä koko ajan, tai sitten kun sä saat sen jutun, niin totta kai sä haluat polttaa sitä. Ja eli viimeinen juttu on siis itsekuri. Ja tähän sun on pakko saada kohilleen, koska tää on niinku pohja kaikkiin asioihin elämässä mun mielestä. Et jos sulla on itsekuri, sä saat niin paljon asioita aikaa. Ja toi edellinen juttu, että niiden juttuja ei pidä olla sun näkyvillä, mitä sä et halua tehdä, niin on hyvä vinkki, mutta se ei toimi totta kai aina, koska aina sä joudut tilanteeseen, jossa sä pääset käsiksi. Ei. Jos sä et halua vaikka syödä karkkiin, jollain on aina karkki, joka haluaa tarjota sulle. Jos sä et halua juoda alkoholia, sanotaan sä oot aikuinen, joku aina tarjoaa sulle alkoholia. Joten tän takia sun pitää levelappaa sun itsekuri. Ja miten sä teet sen, on se, miten sä levelappaat ihan mitä tahansa muutakin osaa sun elämästä. Eli esimerkiksi, jos mä haluan saada isomman hauiksen, niin mitä mä teen? Mä teen hauiskääntöjä. Jos sä haluat saada paremman itsekuri sun päähän, niin mitä silloin teet? Silloin sä harjoittelet sitä juttua sun päässä silleen, joka nyt on päinvastainen, mitä mä sanoin äsken. Mut sun pitää käyttää näitä molempia asioita siellä harkitusti. Eli esimerkiksi, mitä mä tein, kun mä olin karkkilakossa. Toi nyt vähän tällainen retardisana, mut mun kaverikaan me oltiin jostain lokakuusta, varmaan syyskuustakin melkein, niin joulu asti ilman, että me syötiin yhtäkään karkkia. Ja siinä alussa toi oli oikeesti mulla aika vaikea. Niin mitä mä tein oli se, että mulla oli mun lempikarkkipussi mun jossain kaapissa. Mä laitoin sen mun pöydälle about 8 viikoksi. Ja mä en syönyt yhtäkään. Se oli avattu pussi ja mä en syönyt yhtäkään karkkia sieltä. Ja mä joka päivä katsoin sitä pari minuuttia silleen, niin kun mä taistelin tavallaan sitä vastaan. Ja mä ajattelin, että miksi tuolla on niin iso voima musta sille, niin kuin karkkipussille. Ja sen takia mun itsekuri on kehittynyt tosi paljon. Sama esimerkiksi vaikka kylmät suihkut. Kylmillä suihkuilla on totta kai tosi monia sellaisia terveydellisiä hyviä juttuja, jotka auttaa sua. Mut se ei oo se, minkä takia mä käyn esimerkiksi kylmissä suihkuissa, että se terveydellisesti auttaa mua. Vaikka se on toki yksi syy. Mut se päällimmäinen syy, miksi mä käyn kylmissä suihkuissa, on se, että mä haluan levelappaa mun itsekuriin. Ja sama esimerkiksi vaikka fudistreeneissä, jos mä juostaan viivoja. Vaikka viimeinen spurtti tai 10 metriä, tai se viimeinen spurtti vaikka, jos mä juostaan viivoja.
Niin mä en juokse sitä sen takia, että mun kunto kehittyisi, vaan mä juoksen, tai myös sen takia. Mä juoksen sen takia, että mä haluan haastaa itteeni ja levelappaa mun itsekuri. Ja tässä itsekuri on semmonen tosi laaja asia. Ja tässä mä selitin vaan pienen osan siitä. Joten jos sä haluat tietää lisää itsekurista, niin katso tää video tässä, koska tässä mä kerron paljon tarkemmin, mitä sä pystyt levelappaa sun itsekuriin. Ja jos sä haluat nähdä kokonaisen kurssin siitä, niin katso ensimmäinen linkki descriptionissa, jossa mä kerron paljon lisää siitä. Siellä on sellainen 15 kurssi, yksi kurssi niistä liittyy itsekuriin. Ja kiitos kun katsoit tää video.